No niin, muikeeta pääsiäissunnuntaita. Arvatkaas mitä? Tää nyt on ainakin jo puhdas sitten tää kippa. Tää on nyt ollut varmaan 20 minuuttia ainakin. Tää vesi valunut tässä, kun unohtu vesi valumaan. Laitoin tän valumaan, kun lähdin vessaan ja sen jälkeen lähdin kauppaan, niin tää on siitä lähtien valunut. En muistanut, että tää jäi tähän valumaan. Kyllä se on jo myönnettävä, että vanhuus on tullut todellakin. Tää on nyt varmaan puoli tuntia tässä kohta valunut. Olisikohan tää jo puhdas? Eiköhän se jo puhdas ole. Siinä meni puoli tuntia vettä hukkaan. Mut joo, kävin hakemaan vähän lisää. Lisää pääsiäisen herkkuja. Eli ruokaa. Porvarikassi. Sellainen 70 euroa, ei se paha ole. Halpaa. Ruoka on aina halpaa. Mut joo, ihan normimättöä. Tällaista valmis salaattia, punajuuria, koleslouja. Sitten tällaista arki emmental porvarijuusto. Halpaa. Nyt vähän salaattia lisää, normisalaattia, Kiinan kaalia ja maitoa. Sitä menee, tää meinas unohtua, tserohia menee ja sitä saa olla. Sitten ekstran pistetään välin tonne uuniin. Paneroidut kalafileet, muikea eväs. Sitten pitkästä aikaa vessa on vähän raikkaampaa meininkiä, sinistä huuhtelua pyttyyn. Sit ostin tällähän tapaskon habanero. En muista, onko ikinä ollut habanero tapaskoa, mutta se nyt ei ole liian tulista varmaankaan. Mitä skorpio on joskus ollut, se on liian. Ei tarvi niin vahvaa olla. Kila porkkana hengästyttää läskiä. Sitten muutama makrilli lisää. Muikeet. Sitten kuupin. Kuup. Lohkopottuja. Lohkopottuja. Heitetään näkkiä pakkaseen, ettei ne vielä sula. Täällä on edellisiäkin jäljellä. Jotain on vielä jäljellä. Tserohia lisää. Näillä pärjätään viikko, näillä eväillä ei varmaan tarvitse ostaa kaupasta mitään vähän aikaan. Mutta tsoppaillaan silti. Toinenpa kivikylän pyörykkä. Ja valkosipulisoosia vähän. Joo, nyt saadaan taas näyttää, että jääkaappi vähän mukavemmalta. Mukavemmalta pitää olla ruokaa, ihmiset. Eihän sitä muuten jaksa kennossakaan istuskella. Mihkään näitä nyt sijoittelis. Nää tonne. Mahtuuko luukut kiinni? Luukut kiinni. Ai että, on herkkuja. Herkkuja Laslon ruokapöytään. Lalalalala. Noin voi heittää pakkaiseen. Pakkaiseen. Ai ai muikeeta. Muikeeta. Nyt on muikeat herkut pääsiäiseen. Ai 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 ai. Ai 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 muikeeta. Huikeet eivät pääsi jäiseen. Lalalala. Hoho. Joo. Ei tässä muuta. Näihin kuviin. Katsokaa ihmiset, mitä täällä on. Tiedän näkyykö hyvin jo. Siinähän on silejä tulossa. Neljä pompulaa pampulaa tällaista palleroa.
Täältä jo löysin kasvamasta. Ei oikein meillä nähdä, kun on niin vihreitä. Maastoutuu hyvin tonne. Mut joo. Jos tää nyt on tuota Trinidad Scorpio, mitä tuossa lukee lapussa, niin tää voi olla aika tulista. Tossakin on yksi tulossa. Tässä ei oo mitään, en oo ainakaan huomannut. Vaikka tää on ihan samaan aikaan laitettu ja samankokoinen pusikko. Mutta ei jää ainakaan silmiin, jos et tässä kasvaisi mikään. Täällä on. Ja täällähän on reilusti kyllä tulossa. Aamulla just siivosin. Siivosin näitä tästä kypsiä pois. Mutta joo, näihin kuviin.